No niin, ja morjesta vaan kaikille ja tarkoitan teille uutta virttä tässä videossa. Pelataan kerran FIFA 22, tänään tullaan pelaamaan jälleen kerran tai testaamaan uutta pelaajaa. Ja tää on aika samanlainen video kuin silloin, kun kirjoitin, että tää kortti on Parpun R9. Eli tää on vähän silleen niinku, ihan vaan tämmönen hauska testivideo ja hauskasti nimetty ainakin silleen, että ei olekaan totinen video ainakaan. Ja mä ajattelin, että mä olisin tänään tehnyt Prime Michael Blair Pickin, mutta sitten olikin silleen, että mä en saa sitä tehtyä. Joten mä teen tänään tän SPC-kortin, ja tää on taas aika samaa niinku hintaluokkaa ja samaa niinku korttityyliä, ja tää on myöskin sen takia, että tää on vaan niinku hyvää fodderia sitten vaikka se, mä veikkaan, että mä vaan käytin sit turhaan ne kaksi SBC:tä siinä Prime Michael Blair Pickin, että en mä kyllä sitä saa tehtyä harmillisesti. Mä halusin, että mä olisin saanut tehtyä teille sen, mutta en saanut. Tänään tai joskus huomenna tulee Prime Icon Moments paketti, niin Prime Icon Moments paketti, ja sitä sitten mä toivottavasti saa tehtyä, vaikka siinä vaikka on 14 päivää aikaa, niin sit mä ainakin saan sen tehtyä, mutta no, toivotaan, että semmonen tulee vaikka yli huomenna, tai ekoista huomenna musta tuntuu. Mutta se kortti on aika samanlainen niin kuin hintaluokka tosiaan kuin Osimhenillä, vai hetkinen, Osmihen, se on kai toisinpäin, en minä muista, joku valitti siitä, ja joo. Eli tosiaan se on Joao Felix, tai silleen, että tää on parempi kuin Eusebio. Se on taas silleen, että eihän tää nyt oo parempi kuin Eusebio. Mutta en mä tiedä, tässä tulee mieleen hyvin paljon Eusebion kortti. Tässä tulee hyvin paljon mieleen Eusebion joku kortti. Jotenkin, silleen vähän niinku huononnettu versio, just niinku Osmihenin kortti. Wow! Niin se oli silleen ihan, toivottavasti ettei taaskaan liikaa haittaa, mä en tiedä. Ei tää varmaan niinku clickbait ole. Mutta siis mun mielestä tää on silleen ihan hyvä. Mä muistan, oliko nyt viime Fifassa, silloin aika alku Fifassa, niin oli semmonen kortti. Aikastaan aika identtinen, siis 8 rating. Ciao. Niin siis toi video taas pätkäs. Eli siis sitä hypetettiin tosi paljon. Ja tätä Joao Felixin korttia viime Fifassa oli sama rating, mutta hitusen jopa parempi. Mä katsoin statsia, niin se oli muistaakseni jo parempi. Ja sille sama rating, mutta sille statsit oli hitusen paremmat. Ja tää on ihan ok kortti, en mä usko, siis ei tää taaskaan mene tiimiin, tää on vaan fodderin takia. Tein muistaakseni, tää nyt oli silleen saman hintainen kuin 87, mutta kun tää oli omistettu niinku klubin pelaajista, niin tää on sinänsä halvempi kuin joku muu 87. Ja kuten huomaatte, tässä on se Prime Icon player pickia. Mä sain tehtyä nämä, mutta näitä mä en tuu saamaan tekemään, ellei mä nyt jotakin, en mä tiedä, mä päkkään nopeasti joku Roisin foot captains kortin, niin sit saankin kyllä tehtyä, mutta muuten en kyllä. Että mennään taas squadiin ekana ja käydään pistämässä toi taas täysin samalle paikalle kuin, oho, no tää on siis mun Silver Beast Challengein yks mä tein sen takia, tein tämmösen squadin ihan vaan, että sain tehtyä sitä, että mä saan vaikka sieltä erikoisen pelaaja, mutta en saanut, joten se oli sit ihan turhaa pelata ne 5 matsia, ja mennään squad selectoriin ja poistetaan. No meillä on tää concept squadissa varmaan kuin 20 squadia. Mutta en mä tiedäkö niitä poistaa. Mennään tänne AMA-tiimiin ja täältä sitten. Mikä info? Eiku niin jo, hain jo. Muistit, että mikähän informi tämä oli ja sekin oli yhteen objektiven teille striimissä ja se ei sitä yhtään toiminut. No. Otetaan täältä se Joao Felix. Felix. Tykkään sanoa Joao Felix, vaikka se ei ole varmaan vaan Felix, mutta ihan sama ei voi kiinnosta taas sekään. Joao Felix, ja se menee sinne Aztec Cruyffin tilalle. Ja sitten otetaan toi, vaikka toi Pellegrini tohon, se on ihan sama, mikä sinne menee. Noin, tosiaan Joao Felix sinne Aztecksi. Ja tää tulee pelaamaan in-game ST ihan perus, ja no viitetään sikin, näitä Bigfoot silloin venas. Mä nyt ihan läpällä vertailen vielä Eusebion ja eikö ne hetken se voisi vertailla täällä ihan squadissa. Se on kyllä aivan totta, koska ottaa vaan täältä konsepteista sen Prime Icon Moments Eusebion. Eihän tää nyt joku parempi ole kuin Prime Icon Moments Eusebio, vaikka mä nimeen sen silleen varmaan, mutta se nyt on vaan ihan silleen. No niin, concept, ja se varmaan löytyy kyllä aika nopeasti, eikö se ole joku 9, mikä rating se on? Mikä, eikö se ole 894 siis? Mä muistan sitä. Kai taitaa se olla jo 94, tossa se on. Että ei se ihan parempi oo kuin tämä, mutta se nyt on vaan silleen, että ei viimekskään muistakseni, että ihmisiä ei haittanut, mä nimesin, että on vaan parempi kuin R9. Se on vaan silleen ihan vitsillä.
Tämä on hauska testi, ja tota, kuten huomaatte, Zhao Felix on huonompi kaikessa osa-alueessa. Totta kai tähän maksaa, paljon tämä maksaa. Aika paljon enemmän. Toinen, joka, muistaakseni joku 20 tonnia, ja tämähän maksaa... Tämähän maksaa... 7, eikö 5, 4 miljoonaa. 4 miljoonaa maksaa. Eli tota... Joo, tää on vähän ehkä hitusen kalliimpi. Hitusen kalliimpi. Kun tuota toi Zhao Felix. Mutta tota... Tällä tosiaan mennään pelaamaan yksi matsi. Rivalsia. Meillä ei oikeastaan mitään muuta tuolla ole. Mutta olisin tosiaan halunnut saada sen Prime Icon Player Pingin tehtyä teille tänään videolle, mutta tota... Siihen nyt ei vaan ollut mahdollisuutta. Totta kai mä sit ennen se olisi ollut kolikoita ja pelaajia muutenkin. Potteria käytettäväksi, mutta ei ollut, joten anteeksi, ja en pystynyt teille sitä tekemään tänään. Kyllä tässä voin yrittää grindata sitä vielä, mutta en mä usko, että me sitä saadaan. Mutta lähdetään pelaamaan tosiaan yksi Rivals-matsi tuolla Zhao Felixillä. Ja, mä tykkään lausua Felix, mutta mä en tiedä, onko se Felix varmaan oikeasti, mutta ihan sama. Mennään pelaamaan yksi matsi, täältä löysi vastustajan, ja se osas painaa nopeasti X myös. Jollakin voi kestää jopa 15 sekuntia tai jopa enemmän. No niin, siellä on sitten Full Valioliiga-tiimi, ja mä en teki ikinä fiilaa Full Valioliiga-tiimiä. Aina siellä on pakko olla jotakin huonoja, ja Van Dijk on tosi huono kyllä. Mut kaksi uutta Foot Captains-korttia, et se on ihan mukava, ja eka kertaa siis näen, se on jotakin mukava. Mut okei, toi oli paitsio, eipä ollutkaan paitsio sittenkään. Katsoin, että oli paitsio, mutta ei ollutkaan. Se on kyllä heavy touch. Älä tee sitä maalia. No niin, ei ihan oikeesti. Niinku mä en tee sitä miksi, mutta aina kun mä kuvaan, siis mä oon viime aikana kun mä kuvaan videoita, niin mulle ei vaan niinku menny hyvin matsit. Neymar, Zhao Felix ja Felix laukoo maalin, kyllä. Sen ainoa, tai sen ensimmäisessä ja luultavimmin viimeisessä matsissa tekee maali ja päästään kaventamaan tilannetta 2-1, eli Neymar, Felix, Lukas, Neymar, ja Neymar kyllä sieltä pääsee ja 2-2, Neymar tekee kyllä. Nyt me saatiin vähän ehkä pikkusen parempaa tatsia, mutta kun mä viimeksi sanoin tuossa videolla ton saman jutun, niin muistaakseni hävittiin se 5-3 tai jotain, no kuitenkin hävittiin se matsi, niin se ei nyt, vaikka mä saisin tatsia vähän paremmin, niin se ei tulekaan tarkoittaa, että me voitettaisiin tai edes vedettäisiin tasapeli tästä matsista. Älä tee maalia. No. No hyvä syöttö kyllä Grealishiltä, ei siinä voi mitään muuta sanoa kuin, että GG. Ja se chanssi on hyvä, ja kyllä, 3-3. Neymar vetää. Saatiin tasapeli tästä matsista. Kamo. Ei sillä, että se vaikuttaa yhtään mihinkään, mutta se on vaan hauska, että tää saa voittua. Ei se mua niinku, tosiaan se ei paljon vaikuttanut muhunkaan. Eikö se ole semmos kohta, että mä niinku voi tippua, onko mä siinä checkpointilla just, mutta se nyt oli vaan ihan hauska. Neymar, 2 maalia, 1 assisti, loistava pelaamista Neymarilta. Felix sai yhden maalin ja tota, Felix, onko se parempi kuin tota, Eusebio, niin ei, mutta tää nyt oli. Mutta Zhao Felix oli ihan hyvä, mutta siinä on sama juttu kuin siinä Osimheniltä, vai mikä onkaan, ihan sama, ei mua kiinnosta. Niin, tota, että kyllä se menee SBC:hen sitten myöhemmin, tota, kun tulee joku SBC. Eli ei se nyt kauan tule pysymään tiimissä. Otan Neymarille tuosta vielä kontraktit ja joo, pistä toi Felix pois tuolta. Mutta tää on mun muistaakseni ensimmäinen tota, La Liga Player of the Month tässä Fifassa. Ei varmaan ikinä näkeään, koska en muistaakseni koskaan tehnyt Player of the Month La Liga-korttia. Ja joo, en oo muistaakseni tehnyt. Ja en tiedä, sanoin vaan ton ihan vaan huvikseen, että näin se on. Pistää toi Cruyffi tonne tosiaan toi takas ja Felix lähtee SBC:hen, mutta jos joku haluaa oikeesti ihan hyvän semmosen tota ihan solid La Liga ST:n, niin kyllä tää Felix voi olla ihan hyvä shoutti. Ja jos et tarvii sitä, niin sit voit vaan pistää sen SBC:hen. Jos mä väärässä olen, niin tää on yksi halvimpia kanssa 7 tällä hetkellä, niin sitäkin nähden kannattaa tehdä tämä. Varsinkin jos löytää alempi reitingissä just niitä 83 tosi paljon klubissa ja informi. Tehkää ihmeessä, jos tarvitte, mutta tota,
Ei katso mitään muuta kuin, että kiitos kun katsoit videon, muistakaa painaa tykkää, sitä ja kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraava videon parissa. Moikka, moi!